Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan Geometry Dashia pitkästä aikaa sitten. Nytten meillä olisi luvassa pelata GD Randomizeria ja mä haluaisin päästä ainakin 97% tai kautta 100%. Mä kuvasin tän kerran 60, yritin päästä 61%, mutta ei, minun kuvaussysteemi ei kuvannut sitä. Jotenka toivotaan, ettei nyt tapahdu niin, mutta mennään pelaamaan. Eli tuli prosessi. Hyvä alku. Se oli blind section. En tiedä mitä tapahtuu. Hetkinen, pitäisikö mun olla tästä pelkässä? En tiedä. Okei. Joo, en ois kuitenkaan muistanut sitä. Stereomagnesen loppu. Ei, mä unohdin käydä koenditauta. Tryout. Ihan alusta, okei. Mä painoin pohjaan, mut se ei silti hypännyt. Ei ollut mun syytä. Sitten tulee Advent, en mä muista mikä tää käyttää. Geometry Dominator, Geometrical. Oliko oikein, en tiedä. No tehdään nyt tähän tällainen haaste. Jos mä pääsen ainakin 61%, koska se oli se meidän viimekertainen mitto. Kuvaussysteemi ei toiminut. Jos me päästään yli 61, niin sitten on jo. Nyt ei saattaa olla se. On. Stereo Madness. 61% siinä, eli haaste valmis. Mutta katsotaan nyt kuinka pitkälle me päästään. Vaikuttavalta! Kuolin 75%. No, tämä video oli nytten vähän lyhyempi, koska minä en jaksa enää pelata. Mutta me päästiin ainakin yli 61 koska mä kuvasin sitä viime videota noin 40 minuuttia. Yritin päästä 96. Tällä hetkellä päästiin 75%. No ei tarvitse. Päästiin 75%. Kiitos kun katsoit videon. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja tästä tulee kohta kakkososa. Moikka!